Tänäänkin kun mä olin tulossa tänne, niin hirveä riita mun vaimon kanssa. Ja ennen kuin mä lähdin, niin just ennen kuin mä pistin oven kiinni, mun vaimo katsoi mua suoraan silmiin ja huusi vaan tälle: "Tuu paranka! Sä et oo mitään muuta kuin pakolaisen versio Kasmirista! Mikä ei oo edes reilua! Koska jos Kasmir olisi pakolainen, niin oishan Vadelmavene vähän ankeempi mies. Voitteko te kuvitella? Irak on tomuinen, tahtoisin oluen, mut ei, en saa. Isiksen vankina, muuta ei tarvita ku botski ja bensaa. Ois edes airot, niin soudetaan. Vie sun pohjoiseen vaimoon, Hankoon, Kabulia pakas."